Päivä lauantaina mä pidin tän pesuaineella koko asunnon mobiilla ja sai hyvän tuoksun tänne. Kauppa sai puhua ja sit mulla tuli sitten toi jalkasärkö paljon pahemmaksi sunnuntaina ja se sisko antoi mulle särkölääkkeen, niin mä sain sen toipumaan ja mä olin äsken ulkoa 40 minuuttia. Niin mulla on tämmöset kävelykepit tää kotona kyynelsauvat, että ne on tuolla keittiössä seinän takaa, mut mä varmaan otan ne tonne ulos ja käyn haukkaa tänään happea vielä toisen kerran ainakin, että se mulla on semmonen nilkka, kun siinä on todettu kihti, niin se vähän oisee välillä jompikumpi nilkka ja ne väittää, että se on niinku ruokavaliosta, että ite on mukaan syönyt vähän se, jos tulee jalkasärkyjä. Mut sit kun se alkoi vaivaa se iskiös, niin sit se tuntuu, että se on sama kuin mulla on selkä vaivannut 30-vuotiaana. Niin se oli semmoista iskiössärkyä, että mä tunnen sen, kuinka kauhean kipuu se on se iskiös. Että se on 30-vuotiaana, mä sairastin sen, se iskiös. Että mä en tiedä mitä, kun sisko kysyi tuolta apteekista, että saa ostaa lääkkeitä, niin ne sanoi, että kun mä oon sydänpotilas, niin pitäis tähän käsin mennä välillä, että eihän anna semmosia kipulääkkeitä. Niin mä en tiedä mitä mä nyt sitten teen, kun mä en osaa kotona ajatella tommosia oikein, että ei niitä kukaan osaa täällä kotona ajatella. Pysty autoa ajamaan, niin silloin kun on kipeä, niin auto ole kotoa ja ostaa ruokaa tuolta kotikuljetus ennen tuo ruokaa kotiin. Maksaa sitten sen lähetti kotua kauppakassin kotiovelle. Mutta mä olin nyt viikon vaan sisällä. En mä ole levännyt tää viikon täällä sängyssä ja toi on tuoli, mä oon tuolla keittiössä, mulla on siinä. Siinä tuo ruokapöytä ja kahvi ja sitten toi televisio älytelkkari tuossa ikkunan ääressä. Ja mä tuolla juon kahvia ja syön ruokaa ja mä oon levännyt tää sohvalla ja sängyssä. Ja sain siivottua viikonloppu, niin se helpottaa, koska tuosta se on yllätys, että kuinka kipeä tää nilkka on sen jälkeen ollut, mutta nyt kun mä kävin ulkona, niin mä halusin pukea nopeasti ulkovaatteet aamulla, et kukaan ei nyt pysäytä, vaan mä saan mennä ulos. Ja mä vaan otin kengät nopeasti ja takin niska ja käsineet käteen. Ja sit mä jätin nää kyynelsauvat sisälle, että kyllä mä siellä menin hitaasti tuo parkkipaikalla niin ontumalla, niin kuin mä ontusin sitä toista jalkaa. Mutta se tuli tehty tämmönen happihyppely 40 minuuttia, niin se on aika hyvin koulu viikon sisällä. Ettei tiennyt, että se paranee kuitenkin. Ja sit mä kävin auton vieressä siinä parkkipaikalla, niin mä huomasin, että kun mun tarvitsisi päästä asioille tonne apteekkiin ja ruokakauppaan ja tämmöstä, niin kyllä se varmaan sit se nilkka kestää, kun kattoo vähän
autoajaminen mahdollista. Tänään mä nyt olin vaan uteliassa. Uskalla mä edes ulos mennä. Mä olin siinä viikon sisällä, niin tää rupeaa kyllästyttää tämmönen kituminen jalka kipeänä, kun ei niinku täällä no mitään järkevää tekemistä tää kotona. Mulla on tämmösiä pahvilaatikoita, niin mä järjestin näitä silloin viikonloppuun, että mitä mä oon pakannut muuttoa varten, niin kuin kaikki, kun mä tarvitsen mun ulkovaatteet ja noita, niin talvivaatteet, ulkovaatteet ja näitä, niin mä vähän katsoisin näitä laatikoita viikonloppuun, missä mitäkin, ja tyhjensin jopa niitä laatikoita. Että tossa on pinoa semmosia jääkaapin vieressä, niin mä ajattelin, että mä teen, jos mä tarvitsen niitä tavaroita kuitenkin, että mä en pääse vielä muuttamaan, niin mä penkosin näitä vanhoja pakkauksia, kun mä pakkasin vuosi sitten, niin sitten ja sitten toi jalkani niin kipeä, että mä luulin, että en mä pysty keittiössä mitään tekemään ruokaa enkä mitään. Että mä jaksa seistä keittiössä, kun se jumottaa ja särkee. Ja mulla oli ne kyynärsauvat siellä keittiössä, kun mä, niin kun, mä ostin voileipiä tuosta K-kaupasta. Niin mä teen nopeita voileipiä vaan. Ja se nyt on ymmärrettävä sitten, että en mä tykkää olla sisällä, kun mä olin niin usein kävelemässä viime kesänä. Ja mä ihmettelin just sitä vähän aikaa sitten, kun ei nyt ole mitään jalkakipua ja ei mitään jalkasärkyä. Ja yhtäkkiä se tulikin sitten yllätyksenä se viime viikolla. Ja kun tuli se kylmä syksy, tuli yöllä niin kylmä, niin mä olin niin aikaisin aamulla siellä kävelemässä. Ja se vissi voi olla sitten, kun siellä ei muita ihmisiä käy siellä meren rannalla, missä noit lintuja, niin siellä ei paljon ihmisiä käy kyllä niin kuin hirveän paljon, mutta mä tykkään siellä käydä meren rannalla. Sitten kun syksy tuli niin kauhean kylmä yöllä, niin mä varmaan vilustuin siellä. Mut mä nyt ajattelin, että mä kokeilen, miten tämä puhelimella tämä video tehtäisiin, kun mä en oo osannut tehdä näitä videoita. Että mä vaan katselen niitä toisten ihmisten videot jatkuvasti. Joka päivä mä katson niitä ja mä en itse ymmärrä, että eikö se voi puhelimella alkaa kuvaamaan ja että niinku, et tarvitseeko se mitään mikrofonia, ostaa mitään käsimikrofonia tähän on tuossa muuttotavaroissa, niin se tietokone mikrofoni löytyy, se minkä mä ostin semmonen painava mikrofoni, joka kytketään vaan tietokoneeseen, niin tuossa on kamerakin tuossa MacBookissa. Sillä saa videoita tehdä kanssa. MacBookissa sillä saa video, mutta mulla on se kova levy niin pieni. Tää tietokone on niin pieni. Tää on joku 13 tuumaa, MacBook Air 2015. Tämä on niin vanha tietokone silloin, kun mulla oli sydän tahdisti laitettu, niin tämä on niin vanha ostopäätös, jolloin mä oon sairaana ollut silloin. Ja nyt sitten tämä asunto on aika pieni, että täällä on
vedetään se pois. Täältä kerrostalosta vuokra-asunnosta. Mä asunut täällä 57 vuotta. Mä riikataan mun siskoni, hän kävi ekaa kerran täällä. Pari päivää sitten tää viikko, niin hänkin löysi tänne, kun mä oon ohjeet sille, niin hän löysi tänne ensimmäisen kerran. Hänkin tarjosi siivousapua, että tarvitseeko tää tulla siivoon tää asunto, vaikka mä olin ite just siivonnut. Saada me ääntä tähän videoon sitten. Tän näköinen jalka tää nyt on. Ettei se nyt mitään kipeä nyt on. Pesovati jäi tuohon, että mä toivon, että mä saisin hoidettua ton pesovadin pois. Niin siihen kun laittaa jäätä ja kylmää vettä. Ja sen nilkan laittaa siihen pesovatiin ja laittaa kylmää vettä ja jäätä tuosta. Tuosta pakastimessa saa jäätä. Ja lenkki tuossa on mennyt ton näköiseksi, toi oikea lenkkikenkä. Niin se jalka oli turvoksissa, niin se nilkka menee sitten, että se kenkä menee ton näköiseksi. Että se puristi, kun mä pidin kenkiä täällä sisällä, niin se puristaa se kenkä ja särkee toi jalka, toi nilkka. Ja mä istusin tässä sohvalla, niin mä otin sen kengän pois, kun se jalka sit alkaa särkeä kauheasti. Mutta ei se tänään mitään tota. Se on vaan joku omituinen. Ja sit jos se iskiäis, niin se on tosi ikävä vaiva sitten, että se. Tai jos se on kihti, niin sit se on ruokaa.